Tekesin Green Growth-ohjelman tutkimushankkeet potkaistiin käyntiin tammikuun lopulla Messukeskuksessa Helsingissä. 8 hankkeeseen osallistuvista ihmisistä useita kymmeniä oli paikalla ja ryhmätyöosuudessa puheen sorina olikin melkoinen. Mutta kyllä on monipuolisesti hankkeita saanut kasaan. Kikoihin fiilikset on todella hyvät, että saatiin erittäin hienot kuvaukset käynnistyvistä hankkeista. Meillä on lähdössä tosi hieno hanke Kavalkaadi liikkeelle ja ne todellakin osuu hyvin tämän ohjelman tavoitteisiin. Hankkeet vaihtelevat kaatopaikkajätteiden uudelleen hyödyntämisestä innovaatiojärjestelmiin ja kestävään ravinnetalouteen. Ohjelman alku on tutkimuspainotteinen. Tässä tutkimuspuolella luodaan tietenkin se perusta sille konkretialle sitten, että näillä vähän teoreettisemmilla lähtökohdilla niin luodaan sitä pohjaa, josta sitten siirrytään siihen käytäntöön. Jos me onnistutaan, niin me lähdetään löytämään niitä suuntaviivoja sille tielle kestävään talouteen. Niitä toimintamalleja ja toimintatapoja, millä tavalla yhteiskunnan ja bisneksen tulisi kehittyä. On oikein mukavaa, että päästään nyt oikein tekemään kunnolla tätä ohjelmaa ja on ihmisiä tekemässä tätä työtä. Tästähän se työ vasta alkaa, niin kuin tässä työpajassa huomattiin, että paljon tulee töitä ja haasteita eteen, mutta hyvät lähtökohdat on nyt tämän jälkeen. Me tekeisimme voidaan tässä varmaan. Tällä hetkellä eri puolilla maailmaa investoidaan paljon rahaa vihreän kasvun tutkimukseen ja uusien liiketoimintamallien kehittämiseen. Miten Tekesin Green Growth-ohjelma pyrkii erottautumaan tässä joukossa? Tällä on hyvin korkealla olevat tavoitteet ja tämä on hyvin laaja katseinen ohjelma. Tässä pyritään ottamaan mukaan kaikki eri sektorit ja kaikki eri toimialat, mitkä on tässä muutoksessa mukana.